Eli kattokaa mitä skinejä on tullut Fortniteen. LeBron James! Au! Shit! Oh my god, kattokaa että hieno tää. Okei, miksi tää näin missä? Okei, pakko ostaa vähän V-bukkeja. No niin, sinne meni 8 €. Nyt mä ostan LeBron James. Okei, tääs näytä LeBron James. Ei sä tatuasissa. Mut puuttuu 75 V-bukki. Okei, pakko ostaa lisää. No niin, nyt pitäis riittää. Yes, 600 V-bukkiä, let's go. Ostetaan tää. Kiitos. Okei, tehdään tästä skinistä mieluummin Shag. Big Shag. Okei, mikä on Shagin numero? 34. Älkää kysykää, miksi mulla on tällainen kuva. Tässä on Shag. Muistatteko käyttää koodi Realmakko Fortnite Item Shopissa? No. Stop right there, criminals! Tyypit, voitteko te tilata mun kanava? Mulla on yhden tilaajan päästä miljoona tilaajaa. Okei, me tehdään myös haaste. Eli te näette tämän kuvan tässä näytöllä. Kattokaa, tämä kuva on otettu sisältä. Ja missä paikassa Fortniteissa voi olla sisällä? Hollyhetke siis. Okei, tässä haasteessa ei ole mitään järkeä. Mutta nopeasti selitettynä, me saadaan vaan mennä hollyhetkeen. Se ei mä jaksa selittää miksi. Okei, kuka täällä vetää maaleja? Meillä on tullut koriskinit, sä et vedä maaleja. Okei, miksi tää ase ei tapa? Okei, tupuske. Mitä sä teet? Okei, mä vihaan tätä peliä. Okei, uudelleen hollyhetkesi. Mä kyllä jaksas mennä tonne, mut pakko mentävä. Okei, tää on Interhillon. Okei, miksi mä sain tän aseen? Mä vihaan tätä asetta. Okei, mä lähden heti puskeen. Ei oo aikaa kämpimiseen. Okei, kuka tuolla lentää? Oh, yksi HP! Ei, mitä mä nousun? Mennään. Mitä täällä tapahtuu? Missä se yksi HP jätkää? Onks se toi? Mä näin tuolla jonkun. Okei, kuka sä luulet olevan? Okei, helppo. Mä en tiedä mitä tää luuli olevansa, mutta tää jäi mulle. Pakko tanssi. Aa, se kuoli. Hei futispelaaja! Jes mä tapoin futispelaaja. Me pois vaikka kunnat päätä. Mitä täällä tapahtuu? Mikä tää perhonen? Okei, kuka tää nyt on? Okei, lopeta! Se tippu. Saat huono pelaa. Mikä tää musiikki on? Okei, mä tiedän. Okei, miksi mua ammutaan? Mä kuoli! Mitä tää ei rakenna tohon? Tää peli on niin huono. Mä kirjaimellisesti pidän R2-sta pohjat. Mä niinku rämpetän täysin R2, niin se ei rakenna siihen. Okei, niin on lyhetkisiä. Mä en sittenkään tajua, mikä tässä mun haasteessa on järki. Onko laama? Laama! Okei, mun on pakko lähdettävä tähän. Laama. Okei, mä lähden suoraan puskeen. Missä nää ampua? I'm fucking dead, dude. Sä et pärjää Shagille. Helppo! Kuka ei pärjää Shagille? Okei, tuleeks joku oikeesti puskemaan? Sä oot valkoinen, niin sä lähet puskeemaan. Tää on oikeesti tehnyt joku bunkkeri tänne. Voisiko se tulla jo tänne? Helppo! Älä yritä ikin lähteä mun karkuun. Okei, kuka tää nyt on? Kuka tää on? Mitä nää tyypit on? Okei, kattokaa. Täältä kori toho. Okei, mä en osaa oikeesti että kori. Okei, mä luolta. Onks tuolla toinen laama? Laama! Okei, täällä kaksi laamaa. Laama. Okei, tuolla meidän tyyppi. Okei, high ground. Mitä mä nousin? You honestly think you're fucking fun? Helppo! Ei, mä en jaksa. Jos te haluatte aina tietää, milloin mä julkaisen video, niin menkää seuraamaan Instagramin syytealavivarassa. No. Dig dag paddy whack, give a dog a bone that was taking out your back. Hit you all the fucking dome when I look into your eyes. I know you're not about to last. With the two of them, you with the four of them. Smoking on the giddy green on the scene with the lean. Now my team gonna be Mr. Dream. I achieved no fiend. Can I strip against the cream? I slide on the key 2020 on the scene. She got diamonds on her back. Ask for the hunt.